Moikka kaikille! Mä ajattelin tänään tehdä teille nyt ostosten esittelyvideo täältä Prahasta, koska me ollaan shoppailu täällä aika paljon näinä 7 päivänä vissiin. Ja nyt mä ajattelin näyttää, mitä me ollaan ostettu. Aloitetaan ekaksi sellaisesta Tilbehöristä ja tällaisesta... Ekaksi mä ostin tällaisen Naked Urban Decay, miten se lausutaan, tällainen Basics luomiväripaletti. Mä oon miettinyt tätä todella kauan ja nyt mä sit vihdoinkin päädyin ostamaan sen. Ja sit mä ostin vielä Sephoran oman huulipunan sävy R17. Tällainen, mitä mulla on nyt tässä videoskin. Sitten vielä puhelimen kuoret, jotka on nyt kiinni mun omassa puhelimessa, ja nää oli Clairesilta. Ja nää on tosi jännää materiaalia. Sitten vielä Starbucksilta tällainen Starbucks-muki. Ihan perus. Taisi ollut Suomessa niin paljon kalliimpi, niin mä ajattelin, että mä ostan sit sen täältä. Tää se oli tosiaan vaan jotain 60 €. No mä en ostanut mitään Tilbehöriä, mulla on yksi juttu, minkä mä teille näytän, että mä ostin enemmän vaatteita ja kenkiä. Mut mä ostin tämmöset kuoret Clairesilta. Nää on tämmöset silikoonia ja sit siellä on tämmösiä timantteja. Nää on tosi kivat. Niinalkin on näin, se osti viime vuonna samasta kaupasta valkoisena nää, sen puhelimen nyt mä ostin itselleni tämmöset pinkkinä. Sitten seuraavaksi tulee kengät, eli mä ostin tällaiset tavallaan niin kuin kumisaappaan materiaalia olevat saappaat. Ja nää on tosi kivat syksyllä, kun varsinkin kun sataa vettä ja märkää, niin jää mitään vettä. Mä oon nyt käyttänyt näitä täällä, että on ollut aika märkä keli, niin ei oo tullut vesi läpi. Ja nää on silti tosi niinku tyylikkään näköiset, koska niissä on jotain niinku yksityiskohtia tällaisia. Sitten seuraavat kengät, tällaiset vähän vaaleammat syysnilkkurit. Ja niin nääkin on ollut täällä tosi kovassa käytössä. Ja nää on tällaista mokkakangasta, tällaiset vaaleanbacon ruskeat. Ja mullakin on teille parit kengät näytettävänä. Mä en tiedä mitä mä näitä kuvailisin teille, mutta siis tämmöset mitä näkyy tosi paljon nykyisin ainakin kaupungilla käyttävissä. Ja näitä saa ainakin Suomesta jossain Monkista ja semmosesta sen tapaisista liikkeistä. Nää on mustat ja sit näissä on semmos leikattu tätä nahkaa silleen jännästi. Mä en tiedä oikeesti mitä mä teille selittäisin. Sitten toiset kengät on ihan tämmöset flipponit. Mä en tiedä onko nää flipponit, mä nimitän nää flipponeiksi. Ja tämmöset, tässä on vähän joku käärmeen nahkaa, tai on tämmöset mustana ja sit muuten vaan valkoiset. Okei, sit seuraavaksi huivit. Eli mä ostin 4 huivia, 2 vähän keveämpää ja 2 vähän paksumpaa. Eli New Yorkista 2 tällaista ohutta huivia. Tää on niinku harmaa ja musta. Mä ajattelin, että nää on tosi kivoja sisällä. Nää ei oo niin paksuja ja nää on tällaista ohutta kangasta. Sitten 2 vähän paksumpaa talveen varten, kun tulee kylmät ilmat. Tää on mangosta, ostettu tällainen ihana, mihin voi vaan käpertyä, tosi lämmin. Ja sitten tää on H&M:stä, tässä on vähän mustaa asiassa harmaan joukossa. Ja tää on ihan super iso, ja niin tänne voi vaan mennä. Mä ostin itse vaan yhden huivin. Se on tämmönen raidallinen perusta New Yorkerista ja tää on myöskin aika iso, mutta tää ei ole mikään ihan hemo iso, mut semmonen semi-iso. Sitten seuraavaksi housut. Mä ostin 4 paria housuja. Eka tällaiset mikä se on? Tailwayista. Tällaiset mustat perushousut, koska mun DR-denimet meni rikki haaroista jo toista kertaa. Ja sitten toiset tällaiset tumman siniset, missä on polvissa reikä molemmilla puolilla, ja nää on myös Tailwayista. Sitten toiset tumman siniset tällaiset, mut näissä ei oo reikiä, että nää on paljon siistimmät. Ja nää on kanssa Tailwayista. Ja sit tällaiset harmahtavat. Nää on Terranovasta. Mä ajattelin, että tää on nyt vähän niinku joku muu musta tai tummansininen. Nää on ihan sikamakeet jotenkin. Mä en oo ite ainakaan nähnyt harmaat housuja kellään. Niin, mä ajattelin, että nää on syksyssä. Ja sit vielä 2 paria sukkahousuja Henkalta ja Maukalta. H&M:stä. Kuka sanoi Henkalta ja Mau? Okei, mä en ole myöskään housuihminen, koska mä en käytä ikinä oikeesti housuja. Mut nyt mä ostin kumminkin itselleni housut. Tää on tämmöset
ei pukuhousut, mutta semmoset niinku tällaiset. Siistit housut. Siistit housut. Koska mä en itse tykkää käyttää farkkuja yhtään, ne tuntuu niin epämukavilta. Mut sit mä ajattelin, että mä aloin käyttää tämmösiä ja sit mä käärin nää lahkeet, niin ne menee tosi hyvin mun niitten flipponeitten kanssa. Ja sit se on niinku go to look. Ja sitten mä astin polvisukat, näitä mä oon kerran käyttää, mutta sitten siinä tuli siinä pakkauksessa kahet ja ne on myös henkalta ja maukalta. Ja nää on niinku yli polvien semmoset ihan vaan mustat. Over knees. Ihan perusmustat. Sitten seuraavaksi neuleet. Mä ostin tällaisen harmaan. Onko oikeesti värisokea? Mustan. Okei. Tällaisen. Mikä tää on? Tällainen missä on iso kaulusta. Se on superlämmin. Mä otin vähän isomman koon, että mä saan tän jotenkin sukkisten koon just kivasti. Että tää on vähän semmonen niinku neulemekko. Sitten vielä tällainen New Yorkista tällainen harmaa, missä on halkiot tää sius, et se ei näytä niin leveältä mun päällä. Ja tää on ihan superlämmin ollut täällä käytössä. Sitten vähän ohuempi neule H&M:stä. Tässä on tämmösiä, näyttää, että tää paita olisi väärinpäin, mutta tää ei oo. Jos on lämmin, niin tää on hyvä. Mä en ostanut yhtäkään neuletta, koska mulla on kotona kaapit täynnä neuleita. Niin mä ostin tämmösiä niinku neulemekkoja. Golitsimekko, en mä tiedä. Tää on tosi kiva. Niin näitä jos löystää mulle New Yorkerista ja tää on niinku semmosia nahkaisia yksityiskohtia. Jep. Ja taskut, ihan sisäkäytännölliset oikeesti. Siis mun mielestä on niin ihana. Tää menee maihareitten kanssa tosi kivasti. Nyt tää alkaa tää maihareet, mutta tää menee maihareitten kanssa niin kivasti ja tosiaan. Toinen tämmönen golitsimekko. Tääkin on New Yorkerista. Tämmönen. Mä en tiedä mitä mä sanoisin. Tässä on niinku tämmöset Palmio kolitsi, en mä tiedä oikein. Ja perus tämmönen mekko. Mä ostin 2 tällaista vähän niin kevyempää mekkoa, ei noin paksua, mutta tää käy tosi hyvin esim. Nahkatakin kanssa ja tää on New Yorkerista. Tällainen syksyn vihreä, metsän vihreä värinen. Ja sitten toinen tällainen ihonmyötäinen harmaa, missä on semmonen pieni polokaulus. Ja tää on, tää on New Yorkerista kanssa. Siis mua on harmittaa, että mä en ostanut tätä siis oikeesti, mennään ostaa tää sulle. Mennään, mut kerrytäänkö me? Kerrytään. Voi oikeesti mennä. No niin, aivan. Ja tosiaan tää käy niinku jos sä keksi mitään niinku puettavaa aamulla päälle, niin sä voit vaan heittää tällaisen pitkän. Niinku. Sitten vielä tämmönen hame. Tää on Tailwayista mun mielestä. Tässä on myös ihan sikakivaa kuvioa. Ja en mä tiedä. Niin. Tää on niinku kellohame. Ihan perus. Tykkään paljon. Nice. Tää on vähän omituinen tää, minkä mä nyt seurastelin. Näytän, tää on New Yorkerista. Joo. Tää on tämmönen niinku kaapu. Ja tää on niinku korkeakauluksinen tämmönen tunika periaatteessa. Tää on trikokangasta. Ja sit se on niinku halki on niinku tossa edessä silleen jännästi. Olis tää se minkä sä ostit se Joo. Varmaan sä ostit tämän. Varmaan kyllä. Salenoin. Tää on sikakiva oikeesti. En mä tiedä minkä mä tätä yhdistän, koska tää pitää käyttää jotain alla, mut sit varmaan jotkut mustat sortsit ja maiharit ja silleen nahkalakki, niin sit se menee ihan silleen kiva. Tää on just semmonen, minkä voi vaan heittää sit päälle, jos ei keksi muuta päälle pantavaa. Sitten seuraavaksi on paitojen vuoro. Eli me ostettiin molemmat ja heitä vielä osti kans tällaisen Hey It's Coffee O'Clock. Tällainen Terranovasta, tällainen tunika. Tätä voi käyttää niinku yöpaitana tai sitten ihan muuten vaan. Jep. Sitten mä ostin Zarasta tällaisen, tää on niinku ihan super iso, vaikka tää on S. Tää on siis oikeesti niinku oversize, ihan oikeesti tällainen ihan perushamusta. Oh my god, tällainen sikakiva. Niin, tää oli vain 10 €, tai siis, en mä tiedä miten se on koronoissa, mutta katsoin, että se oli euroissa 10. Ja siis, jos sä et oikeesti keksi mitään muuta, ja sua ei vaan kiinnosta, niin voi vaan heittää tällaisen ihan perus mustan paidan päälle.